Kyllä, ihan oikein näette. Entinen matkamies, nykyiseltään työmies. Minä töitä tykkään tehdä, mutta töitä minä olen silti nyt tekemässä. Siellä on isukki, ajaa tuon koneen jonnekin. Täällähän on oikein ihana keli, ihana ilma täällä. Täällä näin. Tässä on mun auto. Joo, tää on mun Pemari, tottakai Pemari. Rikas poika. Joo. Siinä on Pemari. Pemmi. Pemmi se on, joo. Laina, rikka mies, mikä pitää miehen tiellä. Mä oon rikka mies, aina tien päällä. Joo. Se oli kato, isäntä oli tämmösen kerrostalon ostanut tältä Kajäänistä. Tuolla on takana tuommonen huussi, niin se tarvitsee siinä aika paljon tuota nyt apua. Tähän tulee maalämpöremontit ja nyt tuo takapiha käännetään tuolta ihan kokonaan, niin kaivetaan puita ja sen semmoista. Niin tässä on meikälle hommaa joksikin aikaa. Pääsee niitä velkoja vähän alentamaan. Joo, meikä lähtee töihin. Kamera jää sisälle, kun täällä on sen verran kurjakeli. No tulihan se sittenkin otettua tämä. Kato, tässä on, tähän vetää. Kaikki puut kaajetaan ja laitetaan aitaa. Meikä nyt lähtee tässä sirkkelemään näitä keppejä ja pystytään aijat ja se isukka se tulee kohta tuolla kaivinkoneella sitten vähän mälläämät. Kattokaa, näin kaatuu puu. Näin kaajetaan puu! Siitä lähti kato puolikas eka. Oho, oho! Joo. Joo, ei sitä mitään moottorisahaa, kun on vehkeitä, niin ei muuta kuin päältä ajetaan. Siihen se nyt se aita rakentui ja piha on mylvitty, puuta on kaatunut ja pensaat nostettu ja eikä siinä, ihan hyvähän sitä tulle. Ei siinä mikään. Joo. Kattokaa. Vänkselit. Aja anna mun ajaa mökkiti. Järvi. Oulujärvi. Täällähän on vielä mökki paikoillaan. Kaljaa. Siellä on sauna. Siellä on mökki. Siinä on ranta. Itse sytytetty tulipalovakuutus. Mm. Ai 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 ai. Juotanko Kajaanissa? Ryypätäänkö Kajaanissa? Ei, se on aika lopussa ja siinä ei hirveesti enää ryypättävää oo. Haluatko se hepatiittilimaa tuolta? Paperia vittu saa. Tommi jävin sä pöydän alle. Why did you drink yourself under the table? What the fuck? Lyhyt elokuva Kajaanista. Minä voin sanoa vaan pari sanaa. Se kuvaa, kuvaaks tää koko ajan? Tosi joo. Miks se kuvaa? Kuvaa. Tää on kyllä kunnon lähikuvaa vittu. Tää on tukka auki saada. On niin kaunis tukka, että jumala on. No on kyllä kaunis tukka. Mulla saa, että vittu. Mulla on semmonen fiilis. Se on niinku paras kivan paikka. Mikä? Kivan paikka. Mikä on niinku paras? Kajaanin tähti. Älä vittu joo. Kajaanin tähti. Joo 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 joo, se on hyvä. Mä oon tullaan seko niin päästä. Anteeksi, mä en ymmärrä. Provosoiva käytös. Se on tilanteen. Vittu on outoa pori. Se niinku aloitti sen. Ollaan vittu jees jees. Se on ihan vittu parempi kuin muu. Kaikki monta vitu outoa. Jaa, muutin Kuopiin. Venäläinen frendi, että tulis
nakkaa kämpille ja tämmöstä. Hyviä juttuja. Huomenna työhaastattelua. Hyviä juttuja. Se on minun huone. Tässä. Näin helppoa saa valtiolta rahaa. Perustoimeentulo tuli tuki. Seuraava maksu huomenna määrä 720 euroa. Nainen televisiossa! Jumala! Nainen televisiossa! Tämä on hyviä asia. Minä tykkään tuosta Jennistä. Tänään mun outfit of the day. Siis mulla on tuota, mulla on tässä pillihousut jalassa. Vähän tämmöstä rockilukkii, tässä on vähän reikää tuota, tiukat pökät. Se huomioon väriä, että ihmiset huomaa siis silleen, joo. Et kyllä tää katseita kääntää. Kalle, katoppa tänne päin. Kyllä se katseita kääntää. No niin, ääni tähän nyt poikaa. No hyvä, tulee tää. Se on siinä. Siinä voi aloittaa uusi sitten. Funkka tai kuole. Tästä lähti jo. Tässä tosiaan kerron teille sitä, miten äänen tota bassokitaraa kitaralla, eli vitut basisteista. Minä olen kitaristi, minä teen kaikki. Minä teen rummut ja kitarat ja minä teen myös bassu. Aivan helvetin hyvä. Nyt kun mennään tuosta. Tosiaan lyön tuosta. Ja täällä on tosiaan tällä ohjelmassa omalla tämmönen ojennusta tuohon pistettä oktavi, niin ei muuta kuin alas. Ja kuunnellaan, miten se basso kuulostaa. Niin tarvitaanko tähän basista? Tarvitaanko? No niin, kuunnellaan sitä nyt. Sehän on ihan basso. Jumala. Ei tähän kyllä tarvita. Jumala, tämä helppo musiikin tekee. Aika paska. Kyllä tähän voi tanssia. Ollaan täällä näin, menossa kohti Kajaania. Rock and roll, sua jumalauta! Rock and roll!